No niin, rakkaat lapset, tässä näin. Kesäilteitä. Joulupukki harrastaa sivubisnestä kertomalla satuja, tarinoita ynnä muita. Tänään kerromme teille tutkimusta, mikä tämä ilkeä bitch, eli äitipuoli, halusi hävittää. Tai mikä se oli se tuhkimo vai mikä lumikki sinne oli, mutta sieltä ilkeä äitipuoli ja noita akka tai joku tommonen pisti sitä värttinään piikille. Niin et se nukahti 100 vuodeksi. Ja siellä tarkoitus oli tappaa tämä, kun se oli niin kateellinen ja katkera tämä ilkeä lutka äitipuoleksi oikein tai noita kaksi. Että TV-shopista päivää. Osta kännykkä. Nokia-kännykkä. Osta. Älä sit ostaa. Osta tää. Osta nyt. Hieno ruskea Nokia-kännykkä. Osta. Näin sitten. ja sitten samoihin aikoihin ne oli prinssisen urhea komea jätkä. Mennä samalla Ferrarilla eteenpäin, et siitä semmoista viikonloppubitsiä tai tuollaista kivaa leikkikaveria, kenen kanssa pääsee jonnekin vähän se mitä hauskaa, mutta se tänne se etti, niin se halusikin vaan saada itselleen sellaisen vaimohenkilön, mikä kokkaa kotona ja tekee kaikkea safkaa ja hoitaa skidejä ja muut vastaavaa tällaista. Niin kaikki oli sellaisia moderneja naisia. Ne halusi itse ajaa sen Ferraria, halusi vaan vetää se prinssin kaikki fyrkat itselleen ja muuten. Ei siitä niinku mitään tullut sen jälkeen. Prinssin oli aivan kaikki niinku paskat ja kurat housussa, kun se ei löytänyt yhtään mitään se telee. Ottaa päästä tommoset modernit naiset. Tosiaan kyllä äitipuoli kerkesi 100 vuoden aikana kuolla, kun se lumikkituhkimo muija koisi siellä itsekseen vaan ja myrkytettynä. Se on kuulkaas semmonen juttu, että mulle ei pottuilla, sanokaa mitä haluatte. Ja se prinssi oli sitten Ferrarilla mennyt, tai oli se Rossilla sitten ajellut, joku heppakäri se kuitenkin oli siinä, se ajeli sillä karilla ja löysäs kutsista jostakin kesken metsäpöpelikkötietä semmosen linnan ja joku maja siellä häkkylä ja siellä sit se koisi se tuhkimo lumikki, mikä lie. Ja se oli sellainen juttu, että se piti se komeen karjun antaa kielisuudelma, se ranskainen kielisuudelma sille lutkatytölle siellä, joka on vaan koisunut 100 vuotta. Ja no, ja se sit antoi sille sen sorman ja kun siellä kuvitella, että 100 vuotta koisunut pikkuskiri. Kyllä sillä Heikki tunkkas niin karjut, että eihän sit mitään tullut. Se avioliitto oli tuomittu, sillä selvää. Loppu!